Koira tai kissa saattaa tarvita erilaisia apuvälineitä toipumisen tueksi. Tämän kaikki muistaa. Tämä on lampun varjostin, eli siis kauluri. Ja kaulureita on onneksi nykyään tosi paljon erilaisia. On vastuullista biohajoavaa kauluria. Sitten on vähän tämmöisiä tuunattuja versioita ja sen lisäksi on näitä pehmeitä kaulureita. Kaulurille saattaa joskus olla hyvä vaihtoehto tämmöinen haavapuku. Tykkään näistä eritoten. Koiran voi totuttaa suojavälineeseen jo ennen toimenpidettä, jotta sen ei tarvitse kipeänä sitten harjoitella ekaa kertaa kaulurin tai suojapuvun kanssa. Mistä tiedät, että kauluri on liian pieni? No tästä. Kuono jää selkeästi kaulurin ulkopuolelle. Sen pitäisi peittää koko tämä kuonon pituus. Koira voi juoda kaulurin kanssa, kyllä, vaikka se olisi oikein mittainen. Nämä pehmeät kaulurit on kivoja, koska ne voidaan laittaa näin. Tosi simppeliä. Ja tämä ei kolise, kun se menee pitkin huonekaluja koiran kaulassa.